Kolmas yöunet vievä murheenkryyni liittyy fysiikkaan. Sitä mietitään ja murehditaan paljon ja entistä enemmän sitä mukaan, kun vammatilastot valitettavasti nousee Agilitissa. No ehkä tämänkin klinikan webinaarin myötä ehkä saataisiin hiukan pienennetty sitä riskipuolta. Valitettavasti tämä on teoriaa. Asiathan sitten toteutetaan käytännön tasolla, mutta kysymyshän on nimenomaan toimintatavoista. Toimintatapoja kannattaa muuttaa. Ihmiset rakastaa ihan hirvittävästi Greyhound-vertauksia, mutta Greyhoundilla oli vielä 10 vuotta sitten kohtuullisen paljon kinnermurtumia. Ja sitä aikaisemmin vielä enemmän niitä, plus siihen sitten jumalaton kramppimäärä päällä. Koiria kaatuili, oli kolareja hirvittävästi ja niin poispäin. Asiat meni eteenpäin ja muuttu. Yksi, mikä muutettiin kohtuu radikaalistikin, oli koirien ruokinta. Toinen, mikä muuttu, niin oli treeni-ideologia aivan täysin. Lopetettiin polkupyöräreissut ja kerta toisessa jälkeen slalomrintei ylösjuoksuttaminen. Treeni muuttu enemmän puhtaaksi nopeustreeniksi. Toinen, mikä muuttui, niin oli myös ihmisten silmä ja oppi siihen, että mikä on lihasjumien merkitys. Kaikki nämä rakentaa yksi pala sieltä ja toinen pala tuolta ja kolmas pala jostain muualta. Silloin se toimintatapa muuttuu aivan täysin. Ja jos se toimintatapojen muutos on sellainen, mikä vähentää loukkaantumisia, koska niihin me pyritään aina. Me halutaan, että meidän koirat pysyy ehjinä ja terveinä eläkkeelle asti. Siitä on muuten olemassa sitten myös luento, kannattaa mennä vilkaisemaan sekin, jos se ei ole vielä tuttu. Se on semmoinen kohdusta hautaan peruspläjäyspaketti, kohtuullisen laaja sisällöltään sekin. Jonkun verran päällekkäistä asiaa tämän kanssa, mutta menkää vilkaisemaan sekin ehtiessänne. Joka tapauksessa fysiikkaan, eli koiran kroppaan, rakenteeseen, lihaksistoon, elimistön toimintaan, liittyvä löytys kolmas asia, joka on koordinaatio. Lähinnä se, että miten koira kroppaansa hallittee. Se oli kolmanneksi eniten esille tullut ongelmakohta. Mutta mennään sekin ihan viimeiseksi läpitte. Aloitetaan tästä helpoimmasta. Tässä lukee hienosti kuvaus. Tuossa on tuommoinen, katsotaan saanko mä sitä suuremmaksi. Ups. No, se näyttää hassulta. Se pitäisi olla semmoinen hohojaa hymiö. Tämä kuvaus pitää sisällään ennen uraa tehtävät terveystarkit. Siis hirvittävän tärkeää asiaa esiin, mitään kuvataan, että selkä ja etupää ja takapää ja hännän päätäkin myöten. Mutta ihan oikeasti ei sillä estetä eikä taata yhtään mitään. Siellä tehdään jopa pahimmassa tapauksessa jopa pieniä diagnostisia virheitä. Estetään koiraa harrastamasta vain sen takia, että siellä saattaa olla einenlöysät lonkat. Siinä tapauksessa koiran pitäisi nimenomaan harrastaa enemmän, että saadaan se lihaskunto järjestykseen. Se, mitä pelätään hirvittävästi, niin on löysät lonkat. Ei lonkilla on merkitys. Siellä saattaa olla jopa einen nivelrikkoa niin kauan kuin se ei näy sen koiran liikkeessä. Ne lonkat ei haittaa yhtään mitään. Lonkat eräällä tapaa vie koiraa eteenpäin. Ja koiralle on ihan se ja sama, että lähteekö se hyppyyn, vai juokseeko se, vai käveleekö se ravaa laukkaa. Lonkat tekee suunnilleen samaa työtä. Niin kauan, kun siellä oleva ongelma ei aiheuta kroonista kipua, niin siitä ei tarvitse piitata. Ja itse asiassa liikkuminen ja agility parantaa sitä tilannetta, suojaa sitä lonkkaa. Selän spondyloosi on toinen semmoinen, mitä pelätään. Se, että jos alle vuotiselta koirat löytyy spondyloosi, niin se aito kysymys ei ole siinä vaiheessa, että voinko mä harrastaa agility. Se aito kysymys on se, että mikä tässä rodussa on mennyt näin pahasti pieleen. Mutta useimmiten spondyloosikaan ei haittaa sitä harrastusta. Se itse asiassa hiukan hidastaa sen etenemistä, voi jopa paikkapaikoin pysäyttää. Spondyloosissa on aivan sama juttu kuin lonkissakin, vasta siinä vaiheessa, kun se aiheuttaa liikevirhettä ja aiheuttaa kipua. Niin spondyloosi estää koira-agility-harrastuksen. Ja edelleenkään siinäkään ei tarvitse kokonaan lopettaa.
kilpatasolle ei ehkä kannata pyrkiä, koska se rasitus saattaa olla liian kova siinä tapauksessa. Mutta normaalia sellaista harrastavaa liikuntaa voi tehdä. Hyppyä voidaan mataloittaa. Voidaan jättää vaikka hypyt kokonaan pois. Se on kuitenkin kohtuullisen mielekästä puuhaa koiralle. Pitää kontaktia omistajaan yllä, täydellistä vaihtelua siihen, mitä muuta tehdään. Siinä suhteessa nimenomaan tämä pentuna tehtävät, nuorena koirana tehtävät kuvaukset kerro yhtään mitään. Jos koiralla on olkapäät sökönä, niin silloin voidaan tehdä tietysti diagnostinen kuvaus tai kuva, röntgeni, että saadaan selville, kuin paha rikkonaisuus siellä on. Mutta ei silloin enää informaatiosisältöä, koska siinä koiran liikkeessä on jo nähty se, että se on rikki. Ja sama juttu se, että jos sitten harrastamisen jälkeen ura jossain vaiheessa koira rupeaa arkomaan etupäätään, niin silloinkin mennään nimenomaan tutkimaan, että mikä siinä on vikana. Ja sitten lopetetaan ehkä agility, jos siellä on jo irtopala ja niverikko ja muuta hassuhauskaa. Mutta se ei ole mikään syy olla harrastamatta. Sen takia pahimmat virheet, mihin mä olen törmännyt, on ollut se, että koira on pidetty 1,5-vuotiaaksi asti käytännössä tekemättömänä, ettei se vaan mene rikki. Että annetaan sen kasvaa ja vahvistua rauhassa. Tämä on niin totaalisen väärin kuin olla ja voi. Pentu tarvitsee hyppyjä, pentu tarvitsee rasitusta, pentu tarvitsee juoksua, kaikkea mahdollista, että sen kroppa nimenomaan vahvistuu. Se, että pentu ei hypytetä 2 metristä, on tietysti ilmiselvä juttu. Eihän kukaan, no jos me leikitään, että pennun säkäkorkeus on, no, 1,5 säärtä, niin jos me se pistetään johonkin maksikokoiseen, niin se olisi ihan sama juttu, se mitä se aikuinen sitten joutuu tekemään hypyissä, niin olisi se, että me heivattaisiin se pentu 2,5 metrissä alas. Eihän siinä ole mitään järkeä. Mutta sen sijaan sen pennun säkäkorkeuteen suhteutettuna, se voi maltillisiin esteen hyppiä ihan täysin. Mikään ei estä. Päinvastoin siihen täytyy pyrkiä. Plus sitten se, että kun jäädään odottamaan jotain veteen piirrettyä viivaa jonkun valmiin aikuisen kropan suhteen, ja vielä pahimmassa tapauksessa, jos valehdellaan itselle, että koira on valmis vasta joskus 5-vuotiaana, niin silloin hukataan koko se aika, jolloin se pentu oppii käyttää kroppaa, se oppii esimerkiksi sen hyppytekniikan. Mä sanon taas kerran, hyppytekniikkakurssit on pääsääntöisesti täysin turhi ja ne on suunnattu koirille, mitkä on pidetty pumpulissa ja mitä ei ole saanut, tai mitkä ei ole saanut liikkua tarpeeksi pentuna. Ihmiset, ihan tasan tarkkaan te ette tykkää tästä. Ei tykännyt myöskään klinikkatapaamisen osallistujat. Siellä oli käytännössä kaikki, oli osallistunut hyppytekniikkakursseille. Se, että siellä työnnetään määrättyä teknistä jargonia, on toinen juttu. Mutta 1/2 niistä kurssien lihaskunto- tai venyttelyohjeista on joko täysin turhaan, ei auta yhtään mitään. Ja itse varsinainen tekniikkakysymys on vähän sama juttu kuin se, että estehevosella sanottaisiin, että hyppääkö se jalat ojennettuna vai pitääkö se jalat koukkuun vattanalle. Mitä merkitys sillä on suorituksen kannalta? No, joka tapauksessa, jos haluatte mennä hyppykurssille, niin menkää. Kunhan nyt muistatte kuitenkin sen, että se hyppytekniikkakurssi on taas kerran yksi rasituspätkä lisää siinä sen koiran kokonaisrasituksessa. Mä suurimman osassa muissa luennoissa tolkutan tätä kokonaisrasitusta, eikä sitäkään hetken päästä tuolla kohdassa voima päästä tai ahneus päästä eroon tälläkään kertaa. Mutta huomioikaa se, että mitä se koira tekee pidemmällä aikajaksolla kaiken kaikkiaan, ei sitä, mitä se tekee sen 15 minuutin tai 1,5 tunnin aikana, vaan mitä se on tehnyt päivä ennen, päivän jälkeen, mitä se tekee 3 päivän päästä, mitä se tekee ylipäätään viikon ajanjaksolla. Se on oleellista ja se kokonaisrasitusmäärä täytyy olla järkevä jollain mittarilla. Se, että mikä on järkevää, niin se onkin sitten paljon vaikeampi mitottaa. Sama juttu se, että vanhuksia ei viedä enää sit siinä vaiheessa, kun niillä tulee ikää jonkun verran. No okei, koirahan ei agility hallille kaipaa. Se on ihmisen halu mennä sinne. Mutta tokihan koira, mikä on oppinut siihen, se on eräällä tapaa vietti vaistopuolen orja. Sillä on vaihtoehto, kun se viedään sinne hallille, niin se haluaa lähteä liikkumaan. Vanhan koiran voi viedä aina silloin tällä. Se pakottaa sen hiukan liikkumaan. Vanhukset ei saisi jäädä makaamaan koirissa yhtä vähän kuin ihmisissäkin. Mutta se tilanne täytyy tehdä sille mahdollisimman eräällä tapaa helläksi.
Eli ei laiteta kisakorkeuden esteitä ja pidetään joku tolkku siinä minuuttimäärässä, mitä se vanhus pyörii siellä. Ikä sinänsä on pelkkiä numeroita, mutta ne numerot määrää sen, että miten se kroppa toimii. Joka tapauksessa pennut liikkumaan, keski-ikäiset liikkumaan, aikuiset liikkumaan. Ennakkoon tehdyillä tarkeilla ei ole mitään merkitystä tulevaisuuden kannalta. Tulevaisuus muokkautuu sen mukaan, mikä sen koiran perimä on ja mitä sen kanssa tehdään. Ja se ei riipu siitä, että jos te odotatte vuoteen tai kahteen vuoteenkin parhaimmat. Että mitä välikuvat ja välikuvien välikuvat ja kuvakuvat sanoo. Ja mitä lopullinen kirjain on sitten etu- ja takapään suhteen. Joten unohtakaa tämä kuvauspuoli ihan kokonaan. Se on diagnostinen työkalu siinä vaiheessa, kun koira on jo rikki, kun on joku ongelma, mitä selvitetään, mutta muuten sillä ei ole mitään roolia. Tästä mä sain tuon alaspäin. Noin. Huolto. Tämä on semmoinen, mitä tehdään paljon ja aktiivisesti ja osa tekee sen oikein ja osa tekee sen väärin. Lämmittely. Tämä on ihana keskustelua ja agility-ihmisten mukaan. Mikäli tämä olisi tehty tämä webinaari sen mukaan, että mikä on tärkein asia, mitä koiran kanssa kuuluu tehdä harrastuksessa, niin lämmittely olisi ollut ehdottomasti ykkönen. Lämmittely on tärkeää. Ilman lämmittelyä koira menee rikki. Väärin. Lämmittelyllä ei ole edelleenkään yhtään mitään tekoa. Jos koiran korvien väli vaatii jotain, niin silloin se tehdään sen työmotivaation vireen takia. Mutta sen kroppa ei tarvitse sitä lämmittelyä. Pahimmat menee 20 minuuttia, puoli tuntia polkupyörän kanssa. Miksi ihmeessä? Se ei palvele yhtään mitään muuta tarkoitus kuin se, että me saadaan, jos vauhti on tarpeeksi kova, niin saadaan jo etukäteen se koira hiukan hapoille, saadaan kulutettu siitä energiatasoa, saadaan sitä väsytetty ja sellaisella liikkeellä, joka ei palvele agilitissa yhtään mitään. Näyttelykehässä, varsinkin sakemanneilla, saattaa olla järkevää mennä 10 minuutin polkupyörälenkillä, koska ne koirat joutuu menemään kierros toisensa jälkeen ravia etenemisvauhtiin. Mutta agissa sillä liikuttamisella ei ole mitään merkitystä. Laiton naamakirjaan omaan seinälleni niin kuvauksen siitä, mitä tapahtui, kun meidän heinäpellolla koirat näki rusakon. Meni semmoista. Kunhan nyt tässä laahustan, onpa hyvä heinätukko, menen taas yhden pumpun eteenpäin. Eli se ei juossut siellä, se vaan ryömi, käveli. Gray huomasi sen kohtuullisen nopeasti. No se on 9 vanha koira, 8 vanha siinä paikkeella. Ei se viitti enää huitasta 300-400 metriä katsomaan, että rusakko on tuolla, kun se tietää, että siellä on aita välissä. Ettei se saa sitä perään. Mutta sen syke oli lähemmäksi 300 samalla sekunnilla, kun se näki sen rusakon. Vähän myöhemmin russelikin oivasi, että tuo liikkuu jotain. Ja siinä vaiheessa jopa valeraskas russelin Arttu, joka on 6 vanha vissiin, muuttui kun treenatuksi salijätkäksi siinä vaiheessa, kun se oivasi, että tuolla on rusakko 3, 2, 1. Ja sen koiran kaikki lihakset oli pullistuneena, selkälihakset, etupään kaikki lihakset näkyi. Ja sillä oli kuitenkin edelleenkin valeraskauden aiheuttama nestepöhökin päällä. Eli se pumppasi samalla hetkellä, kun sen näki sen, niin se pumppasi kroppas täyteen verta. Se lisäsi lihaksiston verenkiertoa samalla sekunnilla. Tämä on se etu, mikä on flight or fight tilanteessa. Siinä vaiheessa, kun koiran kroppa tietää, että nyt joko juostaan, tapellaan, paetaan tai metsästetään. Se on niin hormoniasorja, se reaktio on välitön. Me joudutaan miettimään ja pohtimaan, meillä puhutaan mentaaliharjoituksista, siltikään ei oikein toimi. Me ollaan siinä suhteessa jo jouduttu niin kauaksi luonnosta. Se, mitä pienellä verryttelyllä voi olla hyötyä, niin on se, että me saadaan hiukan raajat notkeammaksi, että voi liikkua vähän enemmän, helpommin siis. Ei enemmän, mutta helpommin. Mutta sen saa tehtyä nopealla venyttelyllä. Ei siihen mennä aikaa kuin 15 sekuntia. Minuutti maksimissaan. Ja usein väitetään, että lämmittelyä saadaan poistettu revähdyksiä. Ei saada. Revähdykset on aina tehty jo ennen, useana päivänä ennen kuin ne paukahtaa. Ja se on aina ylirasitusoire. Joskus se on alustan pettäminen, eli lihas potkaisee eräältä tapaa täydessä voimassa tyhjää. Mutta ne on poikkeuksia, ne menee tuonne infrastruktuuripuolelle. Pääsääntöisesti revähdykset on aina ylirasitushommia ja niitä ei pystytä
lämmittelyllä estämään. Sen sijaan niitä voidaan ehkä pystyä hiukan jäähdyttämisellä estämään. Jäähdyttäminen on se asia, mitä agilitikoiran pitäisi tehdä. Jäähdyttämisestä muutama mainitsi webinaarissa palautumisjuomat. Yksi muistaakseni mainitsi, että käy seuraavana päivänä palauttavan lenkillä. Mutta ne ohitettiin ihan täysin. Sen sijaan lämmittelystä puhuttiin pitkät tovit. Painotus on täysin väärä. Jäähdyttelyllä lähdetään huoltamaan sitä lihaksistoa, että se menee kuntoon. Että me saadaan poistettu kaikki se rasituksen aiheuttamat pienet vammat. Eli jäähdyttelyyn ja palauttamiseen täytyy panostaa. Mä olen laittanut palauttamiseen vihreän täpän ja vielä pistänyt tekstinkin siniseksi, että se ero hiukan tuosta harmaasta. Palauttaminen on se kaikkein tärkein asia, mikä teidän täytyy tehdä. Jos te ette tiedä, mitä on palauttaminen, niin ihan esimerkiksi lukemaan Katiskasta semmoisen yleispätevän jutun ja sen jälkeen ottamaan Sumpusta urheilukoiran palautuminen, 3 tunnin luento pelkästä palautuksesta. Niin tärkeä on palauttaminen. Palauttamisella te estätte lihasvammojen syntymistä. Palauttamisella te estätte revähdyksiä. Palauttamiselta saatte jopa estetty jonkun verran nivelvammoja. Anteeksi, noit jännevamman puoliakin. Mutta palauttaminen on se, mitä teidän niihin täytyy tehdä. Se, mitä mainittiin myös huomattavan tärkeänä, niin oli lihashuolto, eli no, mä olen laittanut sen tänne hieronta, mutta lihashuolto kokonaisuutena. Aika monet oli sitä mieltä, että kannattaa käyttää ammattilaista. Mennä esimerkiksi kerran kuukaudessa hierojalle tai viedä koirahierojalle. Itsekin kannattaisi käydä, ei siinä ole yhtään mitään. Tämä on vähän tulkintajuttu. Jos haluaa maksaa vieraalle siitä, niin ihan ok. Ongelma on vaan se, että sitä hierontaa, venyttelyä tarvitsisi tehdä paljon useammin kuin kuukauden ajan jaksoa tai 3 viikon. Ja se, että osaavat ammattilaiset, ketkä ihan oikeasti saa ratkottu jumeista johtuvia ongelmia ja muita, ne on buukattu kohtuullisen pitkällä aikavälillä. Eli tarvitsisi niin kuin 2-3 kuukautta ennen ennakoida se, että koska tarvitsee eräällä tapaa ensihoitoa, ensiapua. Se on täysin mahdotonta. Mä suosittelen aina, että opetelkaa itse hieromaan ja venyttelemään se koira viikkotasolla, vähintään kerran viikossa. Ja tässä tulee tietysti se ongelma, että jos koira tekee töitä 3 kertaa viikossa, niin siinä ei oikein tule sitä pakollista lepopäivää ennen ja jälkeen, mitä hieronta edellyttäisi, että se lihaksisto pääsee toipumaan. Se, että te joudutte itse tekemään se hieronnan, niin pakottaa teitä myös eräällä tapaa vähentämään sen koiran liikkumista, mikäli koiraa rasitetaan kohtuullisen paljon viikkotasolla. Mutta opetelkaa tekemään edes perushieronta itse, koska silloin te löydätte sieltä hyvin äkkiä sen, mikä tässä on seuraavana, vammat. Ja mä en nyt tarkoita vammoilla sellaisia, mitkä on tullut agility-kentällä tai esteissä, mistahansa, missä koira on ollut yhtäkkiä kolmijalkainen, missä sokea ottallaankin näkee, että koira meni rikki. Vaan semmoiset vaanivat pienet vammat. Aika monella on vaikea tunnistaa se, että milloin koira on epäpuhdas, milloin se ei ole balanssissa, se ei ole tasapainossa. Niitä on montakin eri niksiä. Koiran täytyy kropaltaan kulkea suoraan. Se, että miten jalat menee ristiin, takajalat menee ristiin ravissa tai laukassa etujalkojen kanssa, riippuu myös huomattavan paljon koiran kulmauksista, selän pituudesta. Ne ei ole suoria merkkejä. Mutta periaatteessa, kun koira kävelee tai ravaa, niin sen pitäisi etujaloillaan ja takajaloillaan tehdä niin kuin yhtä latua. Eli ne jalat seuraa toinen toisiasi. Jos siihen tulisikin, jos oltaisiin upottavassa lumessa, tulisikin 4 latua, eikä vaan 2 viivaa, niin silloin se koira on vino. Samaten se, että miten koira kääntyy ympyrössä, kääntyykö se aina samaan suuntaan vai kykeneekö se kääntymään yhtä ketterästi molempiin suuntiin, käyttääkö se käännöksissä häntää, kuin jyrkkään käännökseen se pystyy menemään. Kaikki on sellaisia, mitä täytyy tehdä vapaana liikuttaessa, katsoa koko ajan, että onko osa liikkeessä jotain hiukan pielessä. Mustelmat, ne on aina merkki lihasrevähdyksestä, poikkeuksetta. Se voi olla vakava tai lievä, mutta se on aina lihaspuolen ongelma. Koiran ihoon ei tule ihoverenvuotoa, mikä aiheuttaa mustelma niin kuin ihmisillä. Koirilla iho on eräällä tapaa lihaskalvon päällä kelluva ohkainen panssari, nahkatakki. Sen takia koiralle pystyy antamaan ihoalle nestettä.
joten se mustelma, mikä näkyy siellä, niin on esimerkiksi lihasruhje, mikä paistaa läpi. Mustelmat on aina koirilla poikkeuksetta, ne on huolestuttavia asioita. Joten koskaan ei mustelmaa saa hyväksyä, aina se vaan vähän kolhasi itseä. Tuli mustelma ihoon. Sen takia, kun omistajaa kiinnostaa, kun silloin kädet ei ole mustelmilla. Koiraus on vakavampi asia. Ihmisessä vaan kertoo siitä, että okei, on ihos kolhinut johonkin. Toisilla vaan tulee mustelmia helpommin kuin toisille. Mutta kun te hierotte itse, niin te löydätte hyvin äkkiä esimerkiksi venyttelyssä sen, että toinen etujalka ei nouse yhtä korkealle kuin toinen. Tai se, että lantio on jumissa toiseen kiertoon, mutta on kohtuullisen avoin toiseen kiertoon. Kaikki tämmöiset paljastuu heti, kun te itse otatte työn alle sen koiran. Ja no tokihan ne paljastuu sitten, jos te odotatte 3-4 viikkoa ja menette sitten hierojalle. Mutta te olette koko sen ajan sitä ennen liikuttanut epäpuhdasta koiraa. Ja se ei välttämättä mene rikki sen enempää. Sillä voi paukahtaa esimerkiksi etujalaojentajat, mikä on kohtuullisen tyypillinenkin sellainen, mikä näkyy aikaisemmin. Tai niskan, olkapään, lavan ongelmat. Samaten ylimenoalue, eli niin kuin eräällä tapaa vyötärökoiralla. Ne kaikki jumit olisi käytännössä havaittavissa ja itse asiassa lievissä tapauksissa jo peräti hoidettavissakin ihan vaan pelkästään puhtaalla venyttelyllä ja lievällä hieronnalla. Ja siihen sitten vaihtelevaa liikuntaa mukana, jos se tehtäisi itse. Mutta kun sitä ei tehdä itse, niin se annetaan pahentua ja sen jälkeen tarvitaankin jotain kovapalkkaista ammattilaista, mikä tarvitsee 2-3-4 kertaa siihen, että se saa sen auki. Ja te olette koiran kanssa sairaslomilla sen aikaa. Tai ainakin lievemmin telakalla. Ja kaikki vaan sen takia, että sitä ei tehty itse. Eli tehkää itse. Siitä perusvenyttelystä ja tarkistakin löytyy sumpusta. Fysiikkapuolelta, terveyspuolelta löytyy luento. Se katkaa sekin. Se on kohtuullisen hyödyllinen. Sen jälkeen, kun te olette katsonut sen videon, niin te oivallatte, kuinka pahuksen helposta asiasta on kysymys. Se on ihan oikeasti, se on helppoa. Tietysti koiran mittasuhteet tulee vastaan. Mun on helppoa vääntää 30 kiloa 70 senttistä koiraa. Sen sijaan, jos se on joku pieni sihuahua koko luokkaa, niin se on vaikeampaa, koska se koira on pienempi. Mutta se ei ole ollenkaan mahdoton tehdä. Tehkää. Nyt mä hyppään tämän ahneuden ylitte. Mennään tänne voimapuolelle. Otetaanpas tota hiukan alaspäin. Otetaan toi muistutukseksi tonne, että noi vammat aiheutuu siitä, kun näitä ei tehdä. Elikkä nämä vammat on periaatteessa ne, mitä aiheutuu siitä, kun tapahtuu jotain kakkaa. Ja tämä vamma tarkoittaa niitä piilossa oleviin jäykkyyksiin, jumeihin ja niin poispäin, mitä ei sillä tapaa nähdä suoraan saman tien ihan selvästi liikkeessä. Voima tai voiman puute lähinnä on se ongelma. Ja se johtuu siitä, että agilitissä ei ole vielä ainakaan. Tulee ajan myötä. Ei ole kulttuuria treenata voimaa ja nopeutta sitä harrastusta varten. Kenenkään ei tarvitse mennä jääkiekkoilijaa selittämään, että sen lajitreenin lisäksi täytyy treenata voimaa ja nopeutta. Sama juttu voimistelijan kohdalla. Kenenkään ei tarvitse mennä voimistelijaa selittämään, että sä voit tehdä pelkkää nojapuu, puolipuuta, anteeksi, mitä en tiedä niin. Telinevoimisteluun terminologia, eikä mun kuulukaan tietää. Mutta kukaan, siis siellä ei tarvitse perustella, minkä takia niiden täytyy hankkia voimaa ja nopeutta. Mutta agilitissa on säännönmukaisesti, täytyy koko ajan ottaa puheeksi se, että kun te teette agilitia, niin se ei pelkästään riitä. Teidän täytyy tehdä voimaa ja nopeustreeniä. Ja pyrkimys on siihen, että se koira eräällä tapaa ylitreenataan. Mä en tarkoita ylikuntoa, joka on ahneuden, eli tämän kohdan, aiheuttama sairastuminen, vaan mä puhun siitä, mitä koira agilitissa tarvitsee, vaikka se olisi SM-finaalissa. Koiran täytyy aina olla vahvempi ja nopeampi kuin mitä se tarvitsee agiradalla. Silloin se riittää voimaa. Silloin se ei väsy. Väsyminen on tämän asian suhteen. Yksi pahimpia ongelmia. No se jokainen tietää. Siinä vaiheessa, kun on selkä ja huutaa hoosianna ja jalat on puujalkoja sen takia, kun on happoa, maitohappoa täynnä, niin ei siinä paljon enää steppitanssia tehdä. Ruvetaan olemaan kömpelöi kuin sarvikuonot ja se balettitanssiamainen
näppärysketteryys häviää totaalisesti. Koirilla on aivan sama juttu. Väsynyt koira rupeaa tekemään virheitä liikkeessä. Ja kun me treenataan sille koiralle voimaa ja myös nopeutta, niin silloin sitä väsymispistettä eräältä tapaa siirretään. Se koira jaksaa tehdä siellä treeneissä enemmän työtä. Ja toinen, mikä tulee vastaan koulutuksellisissa lajeissa aina, niin on se, että kun koira väsyy, niin se oppimiskyky heikkenee ja sen kuulo katoaa. Te saatte pidetty hallinnan siihen koiraan ja oppimistason yllä, kun se koira ei väsy. Mä en tiedä, minkä takia tämä on niin vaikea asia agility-puolella, tai kyllä mulla oma epäilykseni siitä on. Siitä webinaarissa hiukan keskusteltiin, ja suurin ongelma on se, että se tuo viikossa yhden työpäivän lisää. Ja sekään ei riitä, se tuo itse asiassa kaksi työpäivää lisää, jos halutaan tehdä se asia kunnolla. Kun se, että koira tekee agilitissa jotain, niin se on kohtuullisen nopeasti. Se on puolen vuoden aikana, niin se koira on kehittänyt sen kuntoisen nopeute siihen rasitustasoon asti, minkä agility tarjoaa. Se ei kehity enää siitä, koska se työmäärä ei lisäänny. Eli tarvitaan yksi työpäivä lisää, jolloin siihen koiralla otetaan vaikka tänään ihmiseltä ihmiselle ylämäkeä. Huomenna se tekee vaikka hiukan taakanvetoa, tai huomenna, mutta siis niin kuin seuraavalla kertaa. Kolmannella kertaa se voidaan yllyttää juoksemaan matalassa vedessä. Jotain muuta kuin mitä agility on, ja raskaampaa mitä agility on. Silloin se kunto lähtee nousemaan. Taas aina johonkin tasoon. Mutta senhän ei tarvitse nousta mihinkään maksimaaliseen nopeuteen ja maksimaaliseen voimaan, koska agilitikoira ei käytä maksimaalista voimaa eikä maksimaalista nopeutta. Mutta sen täytyy sen voiman ja nopeuden kehittyä korkeammalle kuin mitä SM-finaalin voittorata edellyttää. Silloin kaikki on hyvin. Ja tosiaan, niin jos treenaa kolmena päivänä viikossa agi, on pahuksen tavoitteellinen ahnekouluttaja, niin ei jää enää kuin 4 päivää. Ja sinne tarvitsisi saada pari lepopäivää mahtumaan pelkästään lihashuollon takia ja se, että koira pääsee ylipäätään palautumaan. Sitten tarvitsisi saada sinne upotettu vielä 2 lihaskunto kautta nopeustreeniä ja 1 päivä vielä sitten sosiaaliseen elämään. Se rupeaa se 7 päivän viikko olemaan kohtuu vajaa. Ja tämä on se, mikä aiheuttaa sen suurimman vastarinnan agility-ihmisissä. Ja näin se tapahtui tässäkin klinikkatapaamisessa. Kun mä sanoin, että vähentäkää lajitreeniä. Ei teidän tarvitse treenata sitä agilityä 3 päivänä tai edes 2 päivänä viikossa. Ahneemmille jonkun aikaa, silloin kun jos tavoitteet on korkealla, niin jonkun aikaa jossain määrätystilanteessa 2 kertaa viikossa on perusteltu. Kun suurin osa siitä hallinnasta saadaan tehty muualla kuin hallilla. Jos vaan käytetään hiukankaan mielikuvitusta. Mutta jostain syystä agility-puolella on kovinkin iskostunut se ajatus, että se työ tehdään vaan ja ainoastaan hallilla tai kentällä. Ja sitten se on sitten jotain muuta, mikä liittyy agilityyn, mitä tehdään sitten viikolla niinä muina päivinä. Tämä on sellainen asenne, missä tarttisi päästä pois. Se, että kun koira tekee aktiivisesti agilityä ja sitten sen jälkeen otetaan siihen vielä mukaan niin voimakunto- tai nopeustreenit, niin sitten ruvetaan olemaan hyvin äkkiä tässä kohtaa ylirasituksessa. Eli joku tolkku siinä täytyy olla. Mä sanoin jo, että koira tarvitsee 2 lepopäivää viikossa, se on minimi, minkä koira tarvitsee. Ja ne lepopäivät on sitten, 1 päivä täytyy olla totaalilepo, jolloin ei käydä kuin pissaille ja kakkaille, se olikin sitten suurin piirtein siinä ja koira saa nukkua. Se 1 lepopäivä on niin sanottu palauttavaa liikuntaa, eli se on koiran omaehtoista vapaata liikkumista. Jos se sitten haluaa kiihdytellä ympäri mettiä männiköön, niin siinähän kiihdyttelee, koska silloin koira itse päättää, että se liikkuu. Agilitissa se ei koskaan itse päätä. On vaan semmoinen illuusio, että koira itse päättää, mutta koira ei aidosti itse päätä agilitissa, koska se liikkuu. Sen sijaan vapaana liikkuessa se itse päättää. Se voi juosta hetken aikaa, sitten se lopettaa. Se laahustelee ja haistelee ja ihmettelee, käy keremässä jossain kuraojassa ja jatkaa taas. Se on täysin koiran omaehtoista toimintaa. Se on sitä palauttavaa liikuntaa. Osaksi sen takia, että se painaa sitä kertynyttä maitohappoa pois, se pakottaa lihasaineenvaihdunnan käyntiin ja niin poispäin. Yhtenä riskinä pidettiin ihanneaika-ajattelua. Tämä on mulle hiukan hankala asia, koska mä en osaa ajatella sitä riskinä. Mutta aika monen mielestä ihanneaika
on sellainen tekijä, mikä ohjaa ihmisiä yrittämään liikaa sen koiran kanssa, ylittämään koiran rajat sen takia, että saadaan koira siihen ihanneaikaan. Toinen olisi se, että poistettaisiin kokonaan agilitista ajanotto, jolloin mentäisiin periaatteessa puhtaan radan kanssa. Se on sääntöpuolen politiikkaa, siihen en ota kantaa. Itse en pidä ihanneaika-ajattelua niinkään suurena riskinä ihan aidosti. Kysymys on lähinnä vaan siitä, että radat saattaa olla hitaampia kuin mitä koirat. Tarkoitan sillä, että koira ei voi turvallisesti juosta riittävän kovalla vauhdilla sitä rataa saavuttaakseen ihanneajan. Ja silloin se paketti rupeaa olemaan sellainen, että se rupeaa sitten taas uhkaamaan. Sieltä tulee nämä tassujen pito-ongelmat, hypyt ja niin poispäin. Kokonaisrasitus rupeaa tulemaan sitten siinä vaiheessa vastaan. Mutta se on asia, mikä kannattaa omassa työssään koiran kanssa ottaa huomioon. Mä jätän ton ahneuden viimeksi, saadaan siitä semmoinen loppukiukuttelu. Tämä, mitä pidettiin ryhmässä kolmanneksi suurimpana ongelmana, niin oli koiran tekniikkapuute. Käytännössä kysymys on koordinaatiovajeesta aina. Ja sen takia hyppytekniikkaa, luennot sun muusta, mitä tuossa on jo puhuttu, itse asiassa aika paljonkin tekniikasta, niin liittyy suoraan tähän. Tekniikka perustuu kahteen asiaan, ihan puhtaaseen tekniseen suoritukseen. Koira osaa laittaa oikean jalan eteenpäin. Se ei ole aina ihan selviö. Ei kaikki osaa tehdä, varsinkaan jos ne ei ole tehnyt töitä tarpeeksi kasvuaikana. Eikä sekään ole niinkin simppeli asia. Taas aina yhtä ihana greyhound-vertaus. Meillä koirat juoksee aina vastapäivään. Ja kun koirat tulee kaarteeseen, ne vaihtaa laukan niin, että niillä on aina vasen jalka on johtava. Sen jälkeen, kun ne tulee kaarteesta ulos suoralle, ne muuttaa laukan niin, että niillä on oikea jalka, johtava jalka. Ja osa koiristo on eräällä tapaa vääränkätisiä. Ne tulee väärällä jalalla, ne tulee ulkojalalla. Eli ne tulee kaarteeseen silloin oikea jalka edellä, jolloin ne saa kaarteeseen tarpeeksi tukea siihen kääntymiseen. Koska yhdessä laukan vaiheessa, kun koira on nipussa, niin silloin pelkästään kaarteen sisimmäinen jalka maassa. Eli se koiran koko paino makaa sen yhden ranteen päällä. Itse asiassa aika pitkään sama tilanne kuin agilitikoiralla, kun se hyppää vinosti esteen ylitte ja se tietää seuraavaksi lähtevässä kääntymään sen tukijalan suuntaan, eli esimerkiksi vasemman jalan suuntaan. Silloin siinä on tilanne, jolloin agilitikoira tulee hetkeksi aikaa koko painollaan sen yhden nivelen päälle, sen ranteen päälle. Ja jos me leikitään, että koira painaa 30 kiloa, niin siinä on hyvin helposti 60 kilon vääntö, siis ihan vaan ollessaan. Mutta jos siinä on vauhtia päälle ja siinä on kääntö mukaan, me ruvetaan puhumaan 90-120 kilosta, mikä on hetken aikaa siinä ranteen väännössä. Ja kun te nyt alatte ymmärtää, minkä takia se on niin tärkeää, että mikä on se lattia, pohjapinta tai pohjamateriaali, minkä takia se tassu ei saa luistaa siitä alta silloin, kun tullaan hypystä alas, ja minkä takia hypyt on ongelmallisia. Joka tapauksessa tekniikkaa voi joutua opettelemaan. Ja jos näyttää siltä, että koira on ihan selvästi vaikeuksia hallita kroppansa, useimmiten se johtuu kehnosta lihaskunnosta, kuten se, että selkälihakset ei ole kunnossa. Silloin on ihan turha tehdä mitään, anteeksi nyt hirvittävästi, mutta dopon päällä pieniä tasapainoharjoituksia. Se voi parantaa koiran tasapainoa, mutta ei se lihaskuntoharjoittelu ole. Se lihas ei yksinkertaisesti tee töitä. Ja on ihan se ja sama, että puhutaanko me syvistä lihaksista vai pinnallisista lihaksista. Lihakselle se on ihan se ja sama. Niissä on vaan määrätty rooli, että kuinka paljon ne tekee töitä ja nämä nimitykset tulee vaan siitä, että kuinka paljon lihakset on kerrostuneena. Koska jo pelkästään yksinkertainen seisoma-asento, se, että koira pitää tasapainossa, no tämä on huono esimerkki, koska koira roikkuu siinä edelleenkin neljän jalalla. Mutta se vaatii kuitenkin monen eri lihaksen yhteistyötä. Niin selkälihaksissa tosiaan, niin silloin te joudutte tekemään sellaista työtä maastossa, missä se joutuu käyttämään selkää, kuten esimerkiksi hyppimään isojen kivien päälle tai menemään vino hiekkarinnettä tai mitä tahansa muuta. Se parantaa silloin sen tekniikkapuutteen, mikä johtuu heikoista selkälihaksista esimerkiksi. Mutta se tekniikka täytyy hakea ja useimmiten ne kohdat, missä
on sanottu, että koiralla oli tekniikkaongelma, niin itse asiassa se ei ollut. Sillä oli maitohappoongelma. Se koira oli ehditty väsyttämään kunnolla. Toistoin saattoi olla liikaa harjoituksissa, jonka jälkeen se oli niin hapoille, ettei se enää jaksanut. Eli kysymys oli vaan niin yksinkertaisesta asiasta kuin peruskunnon heikkenemisestä. Ja siinä tulee mukaan ne, mitä jo aikaisemmin puhuttiin, horjahdukset, jotka aiheuttaa vammoja. Ihan samalla tapaa, jos me yhtäkkiä kompastutaan, niin siinä saattaa olla yhtäkkiä selkä rikki. Koirilla se on ylimenoalue. Tai se on lavanseutu, jompikumpi oikea vasi, riippuen vähän mihin päin on horjahdettu. Joka tapauksessa tätä pidettiin kohtuullisena ongelmana, ja tämä on ihan aito ongelma. Se, että tekniikka puute itse asiassa ei ole se syy, vaan se on seuraus siitä, mitä voimapuolelta puuttuu, mitä huoltopuolella on tehty ja mitä vammapuolella on jääty huomaamatta. Otetaanpas tuo ahneus. Tämä on aina yhtä iso. Itse asiassa mä olen puhunut ahneudesta koko aika. Sen takia mä uskalsin jättää tämän viimeiseksi. Treenikerrat, totaalirasitus. Ihmisen on helppo rasittaa, koska sen ihmisen rasitus ei ole samanlais kuin koiran. Te ette rasita itseänne yhtä paljon kuin koira. Ja teidän rasitus on periaatteessa, tämä vähän hiukan heikolle jäille luistelu, mutta teidän rasitus on eräällä tapaa vaan pelkkää fyysistä rasitusta. Koiralla se on niin mentaalipuolen kuin fysiikan puolen rasitusta. Koiralla se on kovempi homma. Plus se, että vaikka teille itselle tulee hikiä, vaikka se alat väsyy, niin te ette liiku edes kolmasosaa siitä, mitä koira liikkuu treenikertoina. Te voitte ruveta juoksemaan ihan tasan tarkkaan samoin nopeuksilla voimilla, mitä koira. Jossain juoksukontaktiharjoituksissa, kun ruvetaan alhaalla olevaa puomia pitkin tai tasaiseksi vedetyn aisteen yli juoksemaan, niin siinähän monet joutuu juoksemaan pätkää sen, mitä koira tekee. Se on muuten itse asiassa, juoksukontaktien treenaaminen on muuten hiukan hypäten, on sellainen kohta, missä koira tarvitsee nimenomaan nopeustreeniä taakse, että se jaksaa sen. Silloin, kun koira lähtee kiihdyttämään, niin ne ensimmäiset 3-7 sekuntia vie suurimman osan sen energiasta. Ja kun te ruvette toistamaan näitä esimerkiksi juoksukontaktiharjoituksissa, niin te syötte sen koiran lihastason energiaa kohtuurajusti, enemmän kuin missään muussa duunissa, mitä te olette tehneet. Ja se johtuu sitten siitä, se johtaa sitten siihen, että koira rupeaa himmaamaan sitä vauhtia loppuun kohden, totta kai kun ei se jaksa enää. Mutta silloin myös tulee sitten hetken kuluttua se tilanne, että tekniikka ei enää riitä. Koira yhtäkkiä horjahtaakin tai fuskaa ja tulee esimerkiksi puomilta AST-reuna ylittää. Totaalirasitus. Eli se on, mistä mä jo sanoinkin, se mitä koira tekee esimerkiksi viikon ajanjaksolla kaikkineen. Se on merkityksellistä. Merkityksellistä ei ole se, että jos te olette ottanut esimerkiksi, tämä nyt on typerä esimerkki, jos te olette keskiviikkohallissa ottanut esimerkiksi jotain hyppytreeniä. Teillä on ollut hyppytreenikoulutus, whatever. Ei sillä ole mitään merkitystä. Te olette tehnyt siinä pitkiä toistoja. Sillä ei ole sillä tapaa mitään merkitystä sen koiran sen koiran rasittumisella, vaan merkitys on se, että jos maanantai ja tiistai se koira on juoksutettu väsyksiin, ja myös torstai ja perjantai se koira juoksutetaan väsyksiin, niin silloin se keskiviikon jatkuva, tai siis se pitkät isot toistot rupeaa olemaan ongelma, koska maanantai ja tiistai on syöty jo ne voimat pois. Ja keskiviikko torstai, kun pitäisi palautua, niin sitä ei tapahdu, koska on uusi rasitus päällä. Eli koittakaa miettiä se, että mitä te aidosti teette joka päivä yhden viikon ajan. Ja ruvetkaa ynnäilemään siitä, mikä on se kokonaisrasitus sille koiralle, mikä tulee. Sitten tulee kohtuullisen korkea, varsinkin ihmisillä, mitkä itse on liikunnallisesti suuntautuneet. Sitten on myös toistepäin, mikä myös on, se ei ole ahneus, se on laiskuuden tuoma. Se on laiskuuden tuoma ongelma. Se on se, että kun kokonaisrasituksen määrä ei nouse ylipäätään millekään riittävällä tasolla. Eli käydään vaan esimerkiksi kerran viikossa ja loppuu 6 päivää maataan. Ei sekään hyvä ole. Silloin se koira ei missään vaiheessa kehity kunnolla. Ja silloin tulee, se on vähän niin kuin rakkolaiskan kämmenessä yhtäkkiä paukautetaan töihin, niin totta kai siinä kipeytyy.
se, ettei ne koirat välttämättä näytä sitä, koska niillä on sitten sen jälkeen taas 6 päivää aikaa palautua siitä rasituskivustaan, domsistaan takaisinpäin. On taas toinen juttu, mutta mitä järkeä siinä ei ole. Itse asiassa ahneusalaiskuus on saman asian ääripäitä, ja kun ne ääripäät on käännetty semmoitti niin kuin kaareksi, niin silloin neiden etäisyys toisistaan niin kuin eräällä tapaa häviää, ne rupeaa olemaan sama asia, vaikka ne on ääripäitä. Joka tapauksessa ahneusalaiskuus on omistajan töppei, ja niiden kanssa on rikottu sitten koiria enemmän kuin millään kenttien pohjilla tai alustoilla tai rikkimenevillä tai rikkimenemättömillä esteillä, lämmittelyllä tai tekemättömällä jäähdyttelyllä ja palauttamisella. Ahneudella on rikottu suurin osa koirista Suomen maassa. Ja suoraan sanottuna, jos joku nyt tuntee pistoksen sielussaan, niin hyvä on, pistos tulee ihan syystä. Jos olet aktiivi agility-harrastaja, sulla on 3. tai 4. koira menossa, ja kaikki edeltävät koirat on mennyt rikki, ja sä teet jotain pahasti väärin. Kellään ei ole niin huonoa tuurta. Se on niin yksinkertaista. Silloin useimmiten syy on se, että ollaan liian ahneita. Ja kuten mä sanoisin tuossa jo aikaisemmin, ottakaa silloin 2 koiraa. Tässä tapauksessa kannattaa pitää 3 samaa ikäistä koiraa, niin silloin voi tehdä itse mielinmäärin vaikka kuinka paljon lystää, koska per koira aikaa ei enää jää niin paljon. Ja ihan oikeasti, 3 koiraa mahtuu huusolle ihan näppärästi, ihan riippumatta rodusta. Ihan pieneen yksiönkin mahtuu 3 koiraa, ei se ole mikään ongelma. Mutta se on suurin syy, ahneus, että koirat saa ylirasitusoireita. Se ei ole todellakaan. Palautuksella voidaan estää sitä ja hyvällä fyysisellä kunnolla voidaan rajoittaa ylirasitusoireilua, mutta ylirasituksen olennaisin suurin syy on ahneus. Siitä ei päästä yli eikä ympäri.